Tervetuloa tänne HR ry:n haastatteluun tulevaa HestFest-klubia varten, joka muuten on tänä perjantaina kello 19 alkaen. Ja meillä on täällä vieraana Litku Klemetistä väkeä. Minä olen Taneli, morjesta, ja esittelisittekö itsenne? Sami. Sanna. Soitan rumpuja. Litku Klemetin. Olen Litku. Joo, Litku Klemetti taitaa vetää nyt peräti ekan keikkansa tällä HR-klubilla, tällä kokoonpanolla ainakin. Tällä kokoonpanolla? Joo. No, onko Litku Klemetti tehnyt aikaisemmin keikkoja Jyväskylässä? Joo, mä oon tehnyt soolona. Joo. Eli jonkun verran jo live-historiaa on, mutta tuore tapaus joka tapauksessa. Että kerrotko vähän, mikä on Litku Klemetin syntytarina? Mikähän se olisi? Kaikki alkoi siitä, kun mä kesällä aloin tekemään biisejä. Oli semmonen, että nyt tässä olisi sellainen, mä tiedän oliko siinä mitään visiota taustalla, että mä rupesin Siattomaalla tekemään, otin palalaikan messiin ja rupesin tekemään semmoisia tietynlaisia kappaleita. Ja tietysti yritin tehdä pirun kovia kappaleita ja sitten niistä tuli sellaisia tietyhenkisiä ja sitten piti saa bändi tietenkin. Ja ideana oli, että voisi tehdä niinku soolokeikkoja tai niinku, että tämä on minä, Litku Klemetti, ja sitten voi olla se bändi vähän niin kuin Crazy Horse. Siksi on tämä niinku Litku Klemetti ja tuntematon numero. Aivan. Voin olla myös vain Litku Klemetti. Joo, eli isojen jalanjäljissä mennään niin sanotusti. Totta kai. Tämä pitää mennä. Nimenomaan. Sanoit, että se syntyi Jäppömaalla tämä idea. Ei se syntynyt siellä, mutta mä syntyi jo vähän aiemmin. Mä olin tehnyt kesällä Kuhmossa jotain biisejä Valalaikalla, joka on mulle vanha soitin Sateenkaarina yhtyeestä aiemmin. Ja sitten sitten mä päätin, että mä hankin kunnollisen palalaikan ja yritän soittaa sillä paremmin. Ja opettelin vähän soittoja ja pääsin tekemään sitten biisejä ja siellä Jättömaalla oli aikaa paljon. Ja sitten se oli hyvä ympäristö. Tein varmaan puolet kaikista kappaleista, mitä me esitän, niin tein siellä. Noin, muutama. Joo, eli sä vähän niin kuin siirrettäisiin uuteen ympäristöön, rupesit luomaan materiaaleja. Tästä herää kysymys, että onko Litku Klemetti jonkinlainen alter ego vai teetkö biisejä ihan Sannana? Mietkö sä toiseen mentaalitilaan muuttuessa Litku Klemetiksi? Joo, musta tuntuu, että mä aina menen, kun on joku bändi, niin sitten siinä tavallaan se on joku puoli minusta yleensä. Mä teen yleensä biisit kaikissa bändeissä, missä mä oon. Niin sitten se on semmoinen joku tietty mielentila tai hahmo. On se vähän semmoinen hahmo. No se läsnä alteri. Siinä on semmoista huumorin mukaan sopivasti. Kyllä, kyllä. Ja minkälaista musatyyliä Litku Klemetti edustaa tämä alter egos? No, olisiko nyt sitten sitä... Niin, se on vähän vaikea aina sanoa, kun nyt ollaan tällä määrittelemättömällä alueella ja kuulutaan tähän HR:n undie. Josta teen gradua tällä hetkellä, niin ihan kiinnostava ajatus sinällään. Sellaista iskelmällistä rocki, punkki, suomenkielistä esikuvatta varmaan jossain 70-luvulla, mutta sitten on kyllä vaan niinku... Ei ole varmaan tietoisesti mitään välttämättä. Ehkä semmoisia fiiliksiä jostakin suomalaisista, ehkä jotain kaurismäkeläistä fiilistä. Tai valokuvia. Niin. Soittamahan me ollaan vaan alettu, että niin. Ei me olla sille hirveästi puhuttu. Ei me olla niinku analysoitu tätä. Puhuttu sille, mitä lähdetään hakemaan tai sille räimimään, niin sitten sieltä on tullut tollasta. Mut kyllähän sinne nyt niin varmaan kuuluu jotain niin. Selkeästi. Niin, totta kai. Ja siis totta kai on sille itsellä tai varmaan kaikilla sellaiset visiot ja estetiikat, mistä ponnistetaan. Ja sitten itsellä on kyllä aina noin visuaaliset jutut tosi tärkeitä. Tai just sellaiset niin kuin musiikin herättämät sellaiset mielikuvat. Ne toimii mulla niin kuin niissä biiseissäkin tosi paljon.
semmoset visuaaliset jutut. Esimerkiksi semmoinen biisi kuin Bad Thing, niin sit mä niinku jotenkin näen sen koko tarinan. Joo, eli kokonaisvaltaisen audiovisuaalista ajoa vailla genrerajoitteita, joka varmasti on tosi hyvät eväät bändille ja voitte niinku keikkailla kenen kanssa tahansa. Oletteko te suunnitelleet tulevaisuuteen suuria kiertueita vai miettikö te fiiliksellä enemmän niinku tilanteesta toiseen? Kuinka suunnitelmallisesti aiotte edetä? Ehkä se olisi ihan hyvä olla vähän suunnitelmallinen välillä tässä elämässä, kun itse vähän menee liikaa se fiiliksellä. Jos vaikka keikkoja haluaa, niin kyllähän sitä pitää niin ryhtyä toimeliaaksi, että ei kukaan kotoa hakea. Niinpä. Kyllä. Se on tässä paitsi topi. Joskus. Ehkä jos se... Tai sitten voi järjestää kotoa. Jos on vaan niin kova. Olisi kiva tehdä keikkoja silleen. Ois. Koska niinkö, siellähän se bändi vasta syntyy. Niin, että tässä ei vielä oikeastaan tiedä, että mitä tämä tulee olemaan tämä bändi vasta huomenna. Niin, bändihän on osiensa summa. Mistä tuleekin mieleen vielä biisin teosta, että syntyykö ne kaikki niin kuin sun ja Balalaikan ja Alter Egon yhteistyönä vai onko teillä jonkinlainen kimppametodi musiikin tekemiseen? Mä oon natsi. Joo. Mä oon tehnyt ne kaikki biisit. Tietysti me sovitetaan yhdessä. Jotenkin silleen, ne on kuitenkin vahvoja biisejä, niin silleen sitten ne sovituksetkin ehkä on sellainen biisi. Biisi edellä, että silleen itse ainakin tykkään henkilökohtaisesti niistä biiseistä tosi paljon, niistä jotenkin kuvaa. Ehkä sillä soitolla niin kuin mahdollisimman paljon tulee esille sen biisin vahvuuksia kuin sitä, miten hyvä musiikki se on. Joo, eli valistuneesta diktatuurista syntyy niin, ei meillä niin kuin hirveästi ollut ainakaan mitään sellaisia vääntöjä. Ei. Että... toistaiseksi, mutta niin, silleen niin kuin, niin. Aika silleen iloisessa tunnelmissa ne on niin kuin muotoutunut tähän hetkiseen muotoon sinne biisille. Joo, aika silleen huoletonta meininkiä. Tai silleen, ettei liikaa, jos mietitään ja väännetään niitä vaan. Että ehkä jos Sannalla on mielessä joku tietty juttu jo valmiina, mitä sä haluat sinne biisille, niin sit se niin kuin tulee jotenkin olemaksi. Mutta ehkä tulevaisuudessa käydään enemmän keskustelua. tai ehkä äänitystilanteessa sitten päälle. Niin, sekin on edessä. Joo, koska sun äänityksiä edessä? No, tässä pitäis... tänä vuonna ainakin. No joo, siis ihan varmaan. Eikö sovittu jotain äänityksiä? No varmaan alustavasti ehkä sovittiin treenikselle jotain. Joo, siis sellaista niinku demotusta, mutta kyllä tässä on nyt kasetti varmaan se formaatti ja se tuli sitten se keväällä. Kyllä mä lupaan, että se tulee. Aivan upeeta, kasettiformaatilla. Ei siinä ihan hirveästi pitäisi hommaa olla. Joo, ei. Että sen saa, koska biisit on kuitenkin aika hyvässä. Joo, paljon ollaan soitettu. Joo, onko toi kasetti määrätietoinen veto vai jonkinlainen olosuhteiden pakon sanelema ratkaisu? Sehän on hyvä formaatti. Niin, halpa kun pitää hyvä soundi. Oma juttunsa siinä. Niin se on, sitä voi tehdä itse. Niin paljon kuin ja sille ilman välikäsiä, että se, jos on laitteet, niin se on tosi paljon, niin kuin Sannalla on se kopsauslaite, että sitten kannattaa aika helppo taiteen. Se on tosi näppärä. Se on spontaania. Tai siis sille, että siinä voisi toimia sille aika spontaanista, mistä tässä bändissä on vähän niin kuin kyse myös, että ei liikaa hinkkailla ja sitten voisi vaan niin kuin soittaa, tietysti tehdä hyvää jutun ja sitten vaan painoa laittaa ja päästä niin irti sitä, ettei ole sellaista niin kuin vuosien hikkaustuotantoprosessia, joka syö sitä iloa. Miksi meillä olisi Prokeiden tulossa? Vai siis Prokeiden on tietysti tulossa, mutta niin, se on sitten eri projekti. Joo, homma pysyy vireänä, kun monta rautaa tulessa ja niin kuin tunne korvaa tuotannon monessa suhteessa. Siinä on ylipäätänsä oikeassa. Ylipäätänsä silleen tuossa julkaisuhommassa, niin välillä aika turhauttavaa se odottelu, mitä joutuu kokemaan sitten, jos tilaa jostain ne levyt ja levyyhtiö on ties missä ja sitten jotenkin niin asiat ei vaan etene, niin se on helpottavaa voimaa. Kyllä, homma on niin käsin. Vaikka, koska
mikä sillä nyt on loppupeleissä hirveästi väliä, missä formaatissa se julkaisee sen. Kuulostaa erittäin määrätietoiselta ja asiansa hallitsevalta bändiltä tämä Mikko Klemetti. Eli yleisöllä on paljon odotettavaa teistä, mutta mitä te odotatte itse Hearklubista? Paljon odotat innolla. Toivottavasti tulisi ihmisiä katsomaan. Ja olisi semmoinen rento meininki, että olisi kiva soittaa. Joo. Lopuksi tiivistäkää keikkanne yhteen sanaan, jotta se jää jengille mieleen ja väki virtaa vakkariin. Must. Pitäkää tää mielessä, kun tuutte tänä iltana vakiopaineeseen. Kiitos.